kaikista parasta huolta. Se ei kannata hävittää. Aivan voi luvaa. Se on meikäläisenkin, niin aloittaa tämä suunnistus ihan oikeasti kävelemällä tuosta C-radasta. Pääsee taas filmi tähän jälleen kerran. Hurraa! Minä kävin. Muistuuko mä intervalleja? Tässä on vielä vähemmän. Niitä on niitä poluhaarautumia. Kyllä pitää hommata tähän taloon isompi kaivuri, että saa kunnon ojat. Eikä ollut tarpeeksi vielä. No ei ollut kuin polveen asti vasta puhuttu. Tää on meillä liian pieni. Liian pieni. Kiviin, niin, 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 niin,